Morjesta, tässä on Noora Louhme Battle Beastistä ja katsotte Kaos TV:tä. Yeah! No niin, tervepä terve vaan kaikille Kaos TV:n katselijoille. Me ollaan täällä Jalometallissa Oulussa tänään. Meillä on täällä vieraana Noora Louhimo Battle Beastistä, joka justiin saitte keikan pakettiin. Minkälaiset fiilikset on tällä hetkellä? On todella euforiset fiilikset. Oulu ei koskaan petä. Täällä on aina ollut mahtava meininki. Oli se sitten isot festarit tai sitten pienemmät lavat. Oltiin justiin Heavy-mestassakin tuossa alkukevästä. Niin aivan käsittämätön meininki. Oululaiset on ihania ihmisiä ja ei voi muuta sanoa kuin, että tosi hyvä fiilis jäi. No, mitenkä noin yleisesti ottaen on teidän bändin kesä tähän mennessä mennyt? Siis meillä on nyt keikkojen suhteen ollut ihan tarkoituksella hiljaisempaa, koska me ollaan tekemässä uutta levyä. Muistakaa tilata se sitten, kun se tulee. Ja tammikuussa tulee uusi levy pihalle, jos menee kaikki suunnitelmien mukaisesti. Niin me ollaan nyt keskitytty siihen enimmäkseen, että saadaan hyvä levy ulos. Ja sitten tehdään näitä festarikeikkoja Suomessa ja ulkomailla. Ja meillä on tosiaan ensi viikolla tulossa Barcelonaan, Rockfest Barcelona-festareille keikka, niin mä odotan sitä nyt niin kuin eniten tältä kesältä. Eli vähän välillä irtiottoa levyteosta niin sanotusti. Joo, kyllä. Ja sit mä otan siinä muutaman päivän, tai itse asiassa koko bändi ottaa muutaman päivän lomaa, ja me ollaan Barcelonassa, hengataan porukalla ja nautitaan auringosta. Ja sit jatketaan kovalla forsella meidän levyn tekoa. No minkälaisessa mallissa toi levyn tekeminen tällä hetkellä oikein on? Hyvällä mallilla. Siis meillä rupeaa olemaan niin kuin kaikki instrumentit nyt purkissa ja ensi viikolla pitäisi aloittaa sitten, ennen kuin lähdetään sinne reissuun, niin vokaaliäänitykset. Ja mä oon odottanut kädet kuumana tässä, että milloin mä pääsen vetämään niitä lauluosuuksia, koska se on aina niin kuin, se on aivan täysin erilainen tilanne olla studiossa jossain kopissa laulamassa kuin yleisön edessä. Niin kuin tarkoitan just sitä, että se fiilis, että sun pitää saada semmonen se mahdollisimman timanttinen tuotos ja se oikea fiilis just sillä hetkellä, kun sä teet sitä äänitystä. Ja niin kun äänen kuntokin on tosi paljon kiinni siitä, mikä sun niin kun mielentila on ja mitkä ne kaikki olosuhteet on. Mutta mä vaan toivon, että meillä on nyt niin kun suunnitelmissa se, että äänitetään laulut silleen pätkissä. Että mulla olisi hyvä fiilis koko ajan tehdä, eikä semmoista runttaamista, että tehdään viikossa putkeen kaikki, vaan sille, että nyt tehdään silleen niin kuin järkevästi ja mulla on kyllä todella hyvät odotukset tästä seuraavasta levystä. No tosiaan, teillähän oli niin kuin alun perin bändissä Anton, joka oli ainakin jossain määrin kirjoitti kappaleita, mitä mä oon ymmärtänyt, niin kuinka eroava toi levyn tekemisprosessi oli tällä kertaa? Se oli täysin erilainen, koska Antonihan teki kaikki meidän biisit ennen. Että mikä meillä on ollut tässä tavoitteena tällä uudella levyllä on se, että kaikkien luovuus pääsee esille ja mä uskon, että se on niin kuin tapahtunut. Että totta kai siis niin kuin, tässä on niin kuin kaikki dynamiikka ja niin sanottu hierarkia muuttunut tässä bändissä, mutta niin kuin 100 kertaa parempaan suuntaan ja koko ajan tuntuu, että kaikki menee just siihen suuntaan kuin pitääkin. Ja siis niin kuin täytyy vielä mainita se, että mä niin kuin totta kai arvostan Antonin työtä, mitä se on tehnyt ja se on helvetin hyvä biisin tekijä ja sitähän ei voi mennä kieltämään koskaan. Mutta mä uskon myös siihen, että meillä on hyviä biisinkirjoittajia. Me ollaan oltu kaikki tietyissä biiseissä, jotkut on tehty kaikki niin kuin on ollut mukana. Sitten on ollut muutamia, niin kuin esimerkiksi meidän Kosketin soittaja ja toinen kitaristi, jotka on tehnyt kokonaan biisejä. Et se riippuu vähän, että meillä on niinku, kaikki on tehnyt biisejä tälle levylle ja me ollaan sitten lopulta, kun on pitänyt päättää ne biisit, niin me ollaan äänestetty ja sitten vielä äänestyksen jälkeen ollaan niinku sovittu yhteisesti niin, että kaikki on 100-prosenttisesti sen takana, mitä tehdään. No tosiaan, kuten tuossa nyt mainitsit, niin Antoni on kirjoittanut niitä kappaleita, niin onko tarkoituksena niin kuin seuraavalla levyllä ottaa tavallaan joku semmoinen uudenlainen suunta bändille niin kuin musiikillisesti vai yrittää jatkaa niin kuin sitä, mitä se bändi on tähän mennessä tehnyt? Totta kai meillä on tarkoitus säilyttää Battle Beast-mäisyys meidän musiikissa, mutta totta kai myöskin se on ihan todellisuutta, että kun eri biisintekijät, niin tulee erilaisia biisejä, mutta mulla on todella vahva
fiilis varsinkin niin kuin muutamista biiseistä, mitä tulee meidän levylle, että ne niin kuin kuulostaa Battle Beastiltä. Ja niin kuin, että mitä mä oon kuullut palautetta koekuuntelijoilta, meidän levyyhtiöltä, Nuclear Blastilta, niin on tullut pelkkää hyvää palautetta ja sanottu, että nyt tehdään tästä bändistä iso. Että siellä on niin kuin kova usko tähän bändiin ja niihin biiseihin. Niin kyllä mä uskon, että me ollaan niin kuin menty ihan oikeaan suuntaan. No, miltä näyttää sitten bändin niin kuin tulevaisuus nyt? Ilmeisesti muutama keikka kesällä ja sitten tehdään levypaketti ja sitten tammikuussa, kun aletaan tykittää oikein kunnolla, vai minkälaiset suunnitelmat teillä on? No, sä sanoit sen pähkinänkuoressa. Elikkä tosiaan tässä nyt tehdään se levy valmiiksi. Sitten tehdään tietysti nämä kaikki promootioon liittyvät asiat ja videot sun muut. Ja sitten ja tietysti keikkaillaan jonkun verran. Ja sitten tammikuussa, kun tulee levy ulos, niin sitten lähdetään kiertämään Suomi, Pohjoismaat ja Eurooppa. Ja katsotaan, mitä sieltä sitten tulee vielä. Mutta ensi vuosi tulee olemaan kyllä tosi kiireinen. Se on jo niinku tiedossa. No, kiitoksia sulle tosiaan tästä haastattelusta ja ajasta, ja onnea tosiaan tulevaisuuteen. Haluatko lopuksi vielä sanoa jotain teidän faneillenne, jotka haastattelua katsoo? No, mä haluan sanoa, että kiitos kaikille teille tuesta. Ja pysykää kanavalla, pysykää meidän messissä, koska uutta Battle Beastia on tulossa. Ja se tulee vittu samaan ihmiset paskomaan housuihinsa. Joten osta uusi levy sitten, kun se tulee tammikuussa, tuu keikoille ja let's rock!